Onneksi olkoon hyvästä päätöksestäsi aloittaa opintosi täällä meillä osaossa. Minä olen vararehtori Raija Näppä ja minun tärkein tehtäväni on yhdessä osaan muun henkilöstön kanssa olla rakentamassa juuri sinun näköistäsi osaamispolkua työelämään tai jatko-opintoihin. Meillä on täällä nykyaikaiset oppimisympäristöt, osaava henkilökunta ja hyvät ja tiiviit yhteistyöverkostot työelämän kanssa. Hyvinvoiva ja turvallinen yhteisö sekä oppimisen ilo on meidän kaikkien yhteinen asia. Tervetuloa osaajien joukkoon. Tervehdys, arvoisa osaan uusi opiskelija. Minä olen Jarmo Paloniemi, osaon rehtori, ja minulla on ilo toivottaa sinut tervetulleeksi osaon opiskelemaan. Meitä osaolaisia on 11 000, 10 000 opiskelijaa, 1000 työntekijää. Kun opiskelet luovasti, rohkeasti ja vastuullisesti, tuloksena on oikeudenmukainen ammatillinen tutkinto. Tervetuloa!